Se on oikein hyvä huomio. Pilkkikausi. Toinen reissu. Kirjolohja lähettää hakemaan. Eilen olin täällä jo kertalle. Oli sinne jotain häpeeninkejä, mutta oli vähän silleen vaisu, että ihan viimeisellä minuutilla sain sitten yhden kirjolohen ylös. Ei ollut semmoinen mainittavan kokoinen, eikä muutenkaan ollut tuo päiväni niin silleen erikoinen. Niin vähän jää ehkä piippuun ja tajusin, että tuossa on vieressä toinen lampi. Toinen lampi mitä en eilen käynytkään. Tänne voisi olla semmoinen idea, että puolet päivästä ongittain tätä toista lampea ja puolet päivästä sitten toista lampea. Ja katsotaan minkälainen on meininki jää alla. Kylmä keli piti ihan näitä jalan ja käden lämmittimiä ottaa tuohon. Mukka oli ajaessa niin 20 pakkasta näytti, että nyt oli tuossa niin 18, kun parkki ajoi. Tänne varmaan niin jonkin verran jotta ötökkäjikkiä, vähän jotta pientä matojikkiä ja sitten liitsejä varmaan uittelen tänne, että semmoisella suunnitelmalla mennään. Joo, eipähän siinä. Katsotaan tuossa sitten jäätä, että minkälainen meininki jää. Ja vaihtaa sitten paikkaa, kunhan siltä tuntuu. Ja näin. Katsotaan, kuinka meidän käy. Tervetuloa uuden videon pariin. Katsotaan näistä tuomista. Ihan pikku tsirppijiki. Tuomme. Pistetään se valmiin. Joo, otetaan tuossa 1.5 tuntia ja 3 varttia vielä tätä lampea. Lähdetään sitten keskittymään tuonne toiselle vesistölle. Joo, tosissaan tulin tähän nyt toiselle lammelle ja täällä ei enää minkäänlaisia jälkiä eikä tuntut ei oikein kukkaan täällä käynytkään hetken, niin onko tuolla joku yksi reikä tehtynä tuolla jossain? Ihan kiva. Se kaloja piirtein, kun tuollakin näkyy. Ihan hyvää mallista kallaa vielä. Katsotaan, mitä se sanoo. Tulee. Noin. Sieltähän se tuli. Hyvä. Hyvä. Upea. Ei se iso ole, mutta. Kummiskin. Sieltä se pitkään tuli tätä. Upea.
CL. Ja tuota, ihan kanne alta, ei ollut varmaan metriä siimaa tuota. Semmonen. Kiva juttu. Tosi kiva. Se on kovin suuri. Kovin suuri se ei oo, mutta tuota. Vähän lunta. Kiva pikku girbel. Nää on pieniä nää tuoreimmat istukkaat. Kyllä tuossa aamulla joku ja 1,5 kilon kalaan saa ja näin tuossa sitten kanssa niitä isompia mitä eilenkin näin. Semmonen. 1/2 kaloista saatu. Tulin tähän toiselle lammelle ja ensimmäinen reikä, en kerennyt olla 5 minuuttia varmaan. Tuossa liitsin lykkäsin. Tuossa pyöri muutama pari niinku isompakin kallaa, mutta tää tuli kyllä suoraan sillä lailla, että 10-15 metrin päästä tuosta, niin näin lähesty avantoon. Se vaan tuli ja tuli ja tuli tasaisesti uija. Se vähän näkikin, että se niinku vähän pilkkiä tuli kahtomaan. Ja se ihan muutamia 50 sekuntia tuossa avannut lähellä, niin se vähän silleen hidasti ja tuijotteli pilkki, tuli kuitenkin koko ajan vähän lähemmäs. Sitten kun sen enää tuli tarpeeksi lähelle viehettä, niin tuntui vavaassa. En tiedä miten se näkyy, mutta tämän verran on. Tämän verran oli siimaa pihalle. Ehkä niinku alle. No just ehkä metri jääkanne alta. Ei tässä nyt ole vettäkään, kun paljon tuossa on 2,5 metriä, mutta tuota. Kyllä ne aika ylhäällä liikkuu nuo kalat. Ei kyllä pohjan tuntumasta, niin ei tunnu kyllä oikein niinku tapahtuvaa eikä näkyvä hirveästi mitään. Hyvä, tajan tuossa tähän varmaan muutamat reijät lisää ja vähän kokkeilla ja fiilistellä. Ja parane yhdellä reijällä istu koko päivä. Tästäkin jo kalaa tuli, niin hyvä fiilis vaihtaa reikki. Joo. Jatketaan yritystä. Vitsi, mikä tuijotus. Onne mennun kello. Joo. Otetaan tuohon 14.30. 13.55 on nyt. Hyi saakeli, mikä. Siis näettekö nää kalat? Siis ne on niinku. Siis miten isoja nää on? Nää on aivan kamalan kokoisia. Ei ne vaan tuu avannolle asti, ne tulee tuohon 4-5 metriä. Tule nyt. Ei nää niinku. Nää ei pilikille kyllä tuu. Ei millään. Joo, eiköhän se. Eiköhän se tuota lysti loppunut siihen. Hankalia on kalat. Tosi hankalia. Sehän se alkaisi olemaan päivä pikkuhiljaa pulkassa. Ja live. Ja tuota. Joo. En tiedä mikä oli isompien kalojen niinku meininki, ne ei vaan niinku käynyt kiinni oikein onkeen, että ne kävi tuossa vilkkuilemassa pyörimässä ja kahtelemassa vähän, mutta yleensä vähän mussampi metri ennen niin lähtivät sitten poikkeet. Se on paha tehdä tuosta, tai filkkireijästä ei paljon tehdä, no, kun se kala on tuolla 5-10 metrin päässä, niin ei. Niille ei maha mitään, niitä ei vaan voi saa. Mutta onneksi nyt pari.
saapii vaikka jotkut smetanalohet väännettyä. On muuten smetanalohi niin tosi hyvä. Niin. Semmoset saa tehtyä nuista ja tärkeintä on se, että talvikausi on nyt avattu. Hyvältä tuntuu, hyvä fiilis. Tännekin oli aamulla 20 astetta pakkasta, niin muutama tommonen lämmityshomma on tuolla rukkasessa ja saappassa. Niin tosi hyvä oli. Ei ollut niinku oikeasti kylmä ollenkaan. Että ei kun vaan pilikille sieltä näytön äärestä työkki muut. Jos jotain kysyttävää löytyy, en tiedä mitä tästä nyt tämmöisestä hommasta kysyisi. Pikku istukaslampi. Lammet missä oli, niin paha järvi, paha lampi. Täällä tuota Jämsän suunnalla. En ollut koskaan aikaisemmin käynyt. Kaveri vinkkasi, että täällä on tämmönen paikka, niin ajattelin lähteä. Ihan mukava aloinen paikka ja oli vähän useamman kokoista kallaa ja silleen ihan jees. Täällä oli parikymppiä lupaa parin kalan kiintiölle ja taisi olla, että sai olla kaksi vappaa tai eli niin kuin ootto onkin plus sitten normipilkki. Semmoisilla spekseillä tämä paikka. Eipähän siinä sen enempiä. Painahan peukku, jos tykkäsit. Ja pistähän kanavaa tilaukseen tuosta alta. Homma lähtee sille eteenpäin ja katsotaan ensi kerralla. Se on moro!